Nuutinen, joka on Vaisun alkukauden jälkeen löytänyt tehojyvää myöskin hyökkäyssuuntaan. Siinä on Joni Ikosen paikka ja maaliputki sen kuin jatkuu tällä 18-vuotiaalla pelaajalla. Tarkka laukaus ja tähän viikonvaihteeseen jo kolmas maali Joni Ikoselle. Tässäkin tuo Tommi Jokisen meno kiekolle laidan puolelle. Näyttää sen, että Kalpa haluaa enemmän ja kapteeni taklauksien jälkeen viimeistelee jo neljännen maalin. Jyväskyläläisten peli on aivan katastrofaalisen huonoa. Jyppe ei ole tainnut saada yhtään syöttöä omille 6 minuuttiin tähän erään alkuun. Ja Kalpa pääsee nauttimaan tilanteesta ja komean kuvion päätteeksi Tommi Jokinen kauden toinen maali. Toisella puolella on nyt tilaa ja vapaita pelaajia. Majone Nuutinen kävelee vielä lähemmäksi ja 5-0 vieraskentällä ja jokainen Kalpakuti menee myöskin Jypin maaliin. Ja Mikko Nuutinen kirjauttaa jo 3. tehomerkintänsä tälle päivälle, kun alkukaudesta pisteitä oli kasassa ainoastaan 5 kappaletta.